Noin. Tervetuloa uuden videon pari. Tosiaan videon nimestä herää heti ehkä jotain kysymyksiä, mutta uskokaa tai älkää, tällä kun lähtee jonnekin, niin se on aina yksi suuri seikkailu. Ja nyt on tiistai 25. kesäkuuta ja huomenna meidän pitäisi lähteä muutaman mutkan kautta ajelemaan Ruotsiin Älvsbyhyn Rally X. Onko se nyt sitten 5. ja 6. osakilpailu, ajetaan siellä tänä viikonloppuna ja lähdetään sinne vähän katselemaan, minkälainen on tommonen kilpailu sitten rallycrossia tuolla ulkomailla. Jännä nähdä, mitä tapahtuu. Mulla on tosiaan toi kaalikamera, millä mun on tarkoitus kuvailla tuolla tien päällä vähän asioita ja katsotaan, minkälainen reissusta oikein tulee. Tervetuloa suurelle RX-seikkailulle. Kaikki hyvät reissuthan alkaa remontilla ja tämä ei ole niistä poikkeus, eli kattelin tuossa, että tuon voi melkein jo vaihtaa tuon laturihihnan ja tehdään se nyt poikkeuksellisesti kotipihassa eikä tuolla tien päällä, koska ei taida saada ABC:ltä muista. Se olisi niin kuin siinä. Tämä on tämmöinen vanha tekniikka, on kyllä oikein mukavaa, kun ei tarvi mistään autodatasta katsella, että miten remmi kulkee. Se on aika selväpiirteistä näissä. Mutta joo. Pitäisikö se oikein ensin laittaa käyntiin vai nostaa tuo konekoppa paikalle. Kyllä mä sen laitan käyntiin, kun sen verran on painava tuo konekoppa, että oikein millään jaksaa se alkaa moneen kertaan sitä veivaamaan. Sammutin on pois, vaihe on vapaalla, päästetään hevosvoimat irti. Passaa liikaa katsella sitä. Voi muuten tulla vaikka mieleen, että jos ei vaikka lähtiskään mihinkään. On nää semmosia vehkeitä, mutta kyllä ne kuulemma hajoo ne jotkut vähän tuoreimmatkin laitteet. Ei siinä mitään. Lisätään öljyä ja pistetään konekoppa paikalle. Riittävä tarkkuus. Ei nyt kuitenkaan jätetä öljypönttöä kotiin. Nyt on kyllä pakko laittaa tuo konekoppa kiinni, koska mitä enemmän tänne kattoo, niin sitä enemmän tää reissun järkevyys tässä mietityttää.
Nui! Eikä kyllä! Vielä vähän. Ei paljon. Ihan vähän. Noin. Löysin töistä tämmösen älyttömän hieno minkäliä Sebivanin pöyvä on vimotteen päällä. Noni, sehän on siinä. Noin, matka on päässyt alkamaan ja saavutaan Vierumäen kylälle. En tiedä paljonko tästä kuuluu, mutta pistetään tekstillä sitten, jos ei kuulu mitään. Tosiaan, niin tämän päivän agendana on, että jos nyt päästäis vaikka Ouluun asti, niin ollaan ihan tyytyväisiä ja ei kai siinä mitään. Tankilla täytyy käydä kohta. Kattoo vähän ilmaa renkaista ja näin poispäin, mutta ei kai siinä mitään. Otetaan vähän jotain maisemakuvaa matkan varrelta. Olin pistämässä niin kuin jo vehkeitä tavallaan niin kuin nippuun ja pistinkin. Aloin muistikortteja tyhjentämään. On sitten huomenna kortit tyhjät ja näin poispäin. Eikä tarvi mietiskellä, että mikähän toi tiedosto on ja mikähän toi on ja näin poispäin. No, siinä kävi sitten sellainen. Ei ole varmaan ikinä kellekään muulle käynyt paitsi minulle, mutta onnistuin sitten tyhjentämään yhden kortin. Enkä ollut sitten vielä niitä Eipäs kun se meni silleen päin, että mä olin tyhjentänyt kortin koneelle. Sitten ottanut toisen kortin ja sitten jostain helvetin syystä, en tiedä mitä tapahtui, mutta poistin sitten ne videot, mitkä olin sitten tietokoneelle jo ladannut ja no. Sehän ei tuntunut yhtään hyvältä, mutta kiitos Olli ystäväni. Pidettiin neuvonpitoa ja latailtiin vähän ohjelmia, niin löytyi sitten tämmönen, millä pääsee sitten palauttamaan ne tiedostot sieltä, mitkä on poistettu sieltä muistitikulta, niin tämä oli oikein messevä juttu. Nyt nukkumaan. Kello on 10:30. Huomenna jatketaan. Reissupäivä 2. Mennään käymään ainakin lähtökohtaisesti on suunnitelmissa, että mennään käymään Ideaparkissa ja sitten ajellaan Haaparantaa. Candy Birdie.
Mut joo, siitä se lähtee. Suunnitelmia ei niinku periaatteessa oo. Lähetään vetelemään. Ihan hyvä paikka tommonen ABC, kun sähköllinen paikka makso S-etukortille 10 €. En mä oikein jaksa mitään muutakaan lähteä etsimään. Toi on tällä aika vakipaikka, kun lähdetään Oulutsonelle kattoo rallycrossia tai ylipäätään tullaan tänne päin, niin on hyvä valinta. Ja muutenkin niin jostain syystä niin mä joskus niitä koitin vähän niin kuin oikein etukäteen katsella niitä APC-asemia tai vastaavia, mistä sais sähköä, niin varmaan kattelin väärästä paikasta, mutta en minä nyt ainakaan turha helposti sitä tietoa löytänyt, että mistä saa niin kuin varmasti sähköä, että mutta kyllä nyt melko varmaa, jos on 24H-asema, niin siellä on karavaanaripaikat, mistä saa sähköä.
mystinen homma, kun tosiaan otin jarruvalokytkimestä johon irti ja pistin takas kiinni, niin pian ominaisuus muuttui jälleen. Eli nyt kun painaa jarrua, niin löpömittari ja lämpömittari laskee ja laturipalo syttyy. Kyllä vain. En nyt viitti näyttää, kun tulee toinen auto tuossa takana, mutta joka tapauksessa on erikoista, mutta ei anneta se hidastaa. Mittasin kuitenkin, että auto lataa. No, tää vika selviää joskus tai sitten ei ikinä. Onko tää nyt vika vai ominaisuus, niin en tiedä. Näillä mennään. Laturin valo palaa niin kuin himmeesti. Mutta täytyy varmaan, kun pääsee kotiin, niin vaihtaa päävirtekatkaisia ja katsoa vähän noita moottorin maadotuksia, onko niitä ollenkaan. Mutta nyt kuitenkin vahvasti spärjien puolella ja ihan hyvin menee. Voisi mennä paljon huonommin. Janne, nyt me ollaan perillä. Ollaanko me perillä? Joo. Kai se ottikin. Eikö mulla on mennyt nopeasti tuo matka? Meni aika äkkiä, juu. Ihan yks kuukaus. Mutta tultiin. We'll be right back.
ruotsalainen leirintäalue. Onpahan koettu nyt tämäkin. Pakko niin kuin sanoa, että kyllä tämmöiselle tasamaan maalaispojalle, niin kyllä tommoset vähän korkeimmat kalliot, niin kyllä ne vaan hyvältä näyttää. Tosiaan jo eilen illalla niin tultiin, olisiko ollut 8 aikaa, niin mestoille ja eihän siinä hittojakaan. Kivan näköinen paikka ja no nää kun on suuren seikkailun lisäksi, tää on sellainen henkan halpa matkat, niin tämähän oli vielä varsin edullinen paikka. Jos olisi tehnyt vähän viksummin, niin olisi laskenut, että kuinka kauan se niin kuin ihan todellisuudessa kestää, kun ajelee tänne. Mutta minä otin vähän semmoista pelivaraa siihen ja muutenkin vähän ajattelin sitä hommaa sitä kautta, että jos siinä matkalla lähtisi vaikka, tai jos siinä matkalla kävisi vähän jotain nähtävyyksiä kattelemassa, mutta ei malttanut oikein pysähtyä mihinkään. Ja ajeltiin sitten suoraan kyytiä melkein tänne sieltä. Haaparannan karkkikaupasta ajettiin suoraan kyytiä tänne, niin kello oli jotain. Mitä liian? Olisiko ollut 7:30 suunnilleen. Käytiin kaupoilla, kylillä ja... Ja ruoka on sitten chötbullar. Nakkaria. Pienen kokoisia. Joo. Muksut kävi uimassa. Ihan hyvä keikka. Tosiaan, niin jos olisi niin kuin laskenut, että ollaan täällä niinku torstai-iltana, niin olisi varmaan saanut vähän halvemmalla vielä, mutta piti tuossa matkalla sitten varata toi niinku se eilinen ilta. Mutta ei sekään maksoi 25€ ja sitten toi perjantaista sunnuntaihin se oli 50€, niin ihan jees. Paljon kalliimpiakin paikkoja oli tuossa matkan varrella ja tää nyt sattui ihan tuurilla, että se rata on tuolla 4 km päässä, että tästä nyt vaikka reippaampi kävelee sinne. Mutta joo, tosta kun päivä vähän valkenee, niin muksut menee varmaan taas uimaan ja tässä on nyt ihan hyvästi aikaa, että 5:30 alkaa tänään harjoitukset ja mennään niitä seuraamaan.
kyllä tiedätkö, kun vaikka ulkomaillakin meet moottoriradalle, niin tuntuu vähän niinku kotiin tulis. Willkommen! Jotain semmoista. Tuolla on niinku ehkä rata. Oi, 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 oi! Ajoo se tuli.
etupäästä. Jota... Joo, meni tosta kanttikiven yli. Yhdellä kädellä ilman jalkoja. Jompikumpi Erikssoni. Ja Antsa kiinni. Ne meni tästä äsken ohitte. Mä en tiedä lähtikö ne, tuolle ne menee. Joo. Tulee. Joo joo, mulla on koko ajan inkaari. Ka. Tää päällä. Niin, hurjas kunnos. Joo. Eihän se olla mennyt vasta kuin yksi. No. On sitä alamäki. Niin, ja on tasasta. Guys, say hello my YouTube fans. Hi mate. Say hello my YouTube fans. How's it going? Hey. What are you doing? Trek recce? Yes. Sweet. So are we. Taking a few videos, have a little look around. What do you think of it? It's nice. Very nice. Yeah. It's basic, but I like it. It's like old school proper rallycross, proper gravel. Mm. And the elevation change is great. So yeah, we're excited. Who's winning? Surely. Yeah? Kuka voittaa, jos lähetään? Sun pitää vähän varastaa. See you tomorrow. Yeah, cheers guys, have a great evening. You too. Niitä on näin helvetin pitkä tänne. Ei näytä yhtä, joo. Tulee tosi nopeasti tuon mutkan. Niin se varmaan...
Joo. Ei oo, ei oo iso alue. Ei oo iso alue, joo. Tosi hienoja on nuo korkeuserot tuolla. Ne ei näytä tuolla penkalla niinku yhtään miltään. Joo. Ja saatanan tiukka on se, onko se nyt sitten niinku kolmosmutka ennen jokeria. Niin sehän oli, se on ihan helvetin tiukka. Meillä on periaatteessa niinku kolme vasenta. Niin. No, ootas nyt paistaa niin. Siinä. No niin. No, miten se menee? Se on toi sun kamera, mikä tuo aina epäonnea. Mut se toimi Kouvolassakin, se toimii näköjään Ruotsissakin. Joo, kyllä. No. Ei mennyt ihan putkeen toi viimeinen. Meinasin, että pääsen, tai menin ensimmäisen mutkan vähän leveäksi siinä. Ja, no sitten rintarinnan mentiin sinne ja katsoin, että ne otti jarrulle. Mutta sitten otti vähän kulmaa kiinni ja lähdettiin pyörimään. Ja meni startti rikki siinä sitten. Okei. Mites tota, niin eilen oli reenit, jos muistelet niitä aikoja vielä, miltä se rata tuntui niin kuin silloin ensikosketukselta? No vaikeahan se on ihan ekaa kertaa. Mitä hyvää aikaa lähteä ajaa näitä paikallisia vastaan, mutta ihan ok. Mitäs tykkäsit niinku ratana? Että? No ihan kiva, mennään kovaa joissain paikoissa ja joissain mennään hiljaa. Vähän erilainen. Ohituspaikkoja ainakin, tai siis sille, että tulee ajovirheitä varmaan aika paljon niinku just ulkolaisilla, niin ohitustilanteita syntyy paljon. No joo, joitain, mutta jos on puhdasta ajoa, niin eipä sitä nyt sit paljon ohitella. Kyllä. Mitäs noin kaksi ekaa alkuerää? No ne meni ihan tasaisesti. Molemmissa olin kolmas. Ei mitään erikoista. Ei mitenkään kovaa menty kyllä, mutta ihan hyvin. Joo. Tosiaan nyt kolmannessa niin pyörähdys pääsit pakittaa siitä, mutta sitten startti hajos. Joo. Joo. No, tulee kuntoon se meihin. No joo, luultavasti. Joo. Ootko kattonut mikä paikka? Mä en ole tuloksia kattonut. Että tiputko ei ollut nyt kuudes, taisi joku sano. En ole ihan varma. Joo, ok. Eli keskiripin paikka. Joo. No niin. Ei mitään, tsemppiä. Kiitos. Noin, kävin ottaa Jonilta kameran talteeni. Katsotaan, saadaanko vietyä se seuraavalle, ottaako vastaan vai tuleeko tästä nyt semmonen juttu, että kukaan ei anna mun enää laittaa inkaaria, kun tänään sattuu jotakin tyhmää.
mun täytyy melkein, joo, mene vaikka tohon noin, niin näkyy se autokin sieltä. Noin, kilpailupäivä on puolessa välissä, mutta jos rullataan ajassa vähän taaksepäin, miltä se nyt tuntui eilen ajaa ekoja kierroksia tuo radalla, mitä tykkäsit? Joo, radasta mä tykkään tosi paljon. Se on niin kuin, se on haastava rata. Paljon juttuja, mikä niin kuin voi mennä pieleen, kun ajat sillä radalla. Et tähän rataa, kun siihen, että sä löydät kaikki askelmerkit tässä radassa, niin saat kyllä niin kuin kierroksia oikeasti ajaa. Joo, ja kyllä sen niin kuin huomaa, ketkä täällä on niin kuin hangannut sitä rataa. Että... Joo, no niitähän ei kyllä oikeasti ole monta. Joo, ei olekaan, mutta silleen, että jos katsoo noita kaikkia kyllä, luokkia, niin kyllä ne joo. Tavallaan kyllä se erottuu, ketkä tietää, joo. Että mitenkä voi minnekäkin ajaa. Ja... Joo, muuta kyllä niin kuin tykkään tästä radasta. Joo. Tänään ja... ei vaan niin kuin vauhti riittää. Joo. No, mitäs noi alkuerät nyt on kaikki kolme kappaletta ajettu ja minähän katoin tuloksia, mutta oliko se nyt seitsemäs? Seitsemäs joo, ja kuusi pääsee finaaliin, kun täällä on... Se on kymmenen... Semeihin vai? Eikö se pääse semeihin? Ei, meillä ei ole semejä, koska on alle 10 autoa. Eihän, okei. Okay. Niin ei aita semei vaan pelkästään... No se on hyvä, että joku on lukenut sääntöjä tai jotain. Joo, ja tää tiedote... Joo, kyllä varmasti nää, ketkä ajaa sarjaa tietää ton jutun. Mut se info tuli. Me ajettiin 15.25 ajettiin kolmas alkuerä. 15.35 tuli viesti sinne, missä nähdään kaikki tiedot, ettei ajeta finaaliin. Niin, että se on 40 minuuttia sitten. Kyllä. Joo, aika paska keikka. Joo. Siis silleen, että se ilmoitetaan niin myöhään, muutenhan se olisi ihan selvä homma. Joo. Tai minun mielestä se on ihan paska homma. Joo, no onhan se joo. Niin. Okei. Okay. No voi harmi. Se on vähän harmillista joo. Joo. Se finaali, mulla oli tavoite tänään, niin joo. Se harmittaa kyllä. Totta kai, niin. Ja pitääkin harmittaa. Joo. Mä oon tänne nyt matkaa. Paljonko teillä oli kilsoja? Reilu 900. Joo. Toi eka alkuerä meni kehnosti, sulta hajos jotain. Joo, siinä oli... mähän sain niin kun aikasakkoa siitä. Että se olisi mukavasti mun syy, että mä olisin vaihtanut linjaa siitä lähestä. Mm. Mutta sehän ei mennyt niin. Niin siinä tuli osumaa ja oli niin kova osuma, että toi tehostaja lakkas toiminnasta. Ohjaus tehosti hajos niin. Kyllä joo. Joo. Niin. Muuten sitten toinen alkuerähän meni hyvin. Siinä ei ollut mitään ohjelmaa ja kolmas alkuerä spinnasin. Siinä on se kyllä, toi vauhti oli hyvä, mutta oma ajovirhe niin kostantui siihen. Mm. Joo. Mut joo, kyllä taso on kova täällä, sanon vaan. Joo. Mut se on mukava ajalla. On, joo, ja huomenna uusi kilpailupäivä. Kyllä. Unohdetaan tää päivä ja katse huomiseen. Joo. No, ei mitään, nähdään huomenna. Kyllä. Vad ska fyra gänget ner här nu då? Ner mot första kurvan och då ska vi se vad som först handlar där. Samma svar gäller sig till sidan, men det är helt och dagligen. Moi! Leikitäänkö, että on lauantai-ilta ja justiin ajettu finaali? Mähän käynyt sun jutulla, katon näistä. No ihan sama, leikitään vaan.
Toi tota, miten se semifinaali? No ei siinä mitään. Oltiin nelosruudus vai missä ja ei kun kolmosessa oltiin ja no ei mikään paras lähtö, kun joutui painaa jarruun. Kun eellä menevät ei oikein päässyt siitä liikkeelle, niin jäätiin lähöstä vähän, mutta tota... Joo, sit pari kierrosta ajeli ja rengas meni puhki, niin ei siinä sitten ollut oikein mitään tehtävissä. No, mutta sä olit ilmoittautunut noihin molempiin pro- ja pro-amatööriin, niin pääsit sitten kuitenkin ajaa toiseen finaaliin joka tapauksessa. Joo. Oota hetki. Joo. Sisuunnuttiin vähän siitä sitten rengasrikon vuoksi ja voitettiin se amatööriluokka siitä. Oliko siinä mitään erityistä? Ei ollut mitään, sen kun ajeli vaan. Joo. Saatiin hyvä. Tai no ei mikään paras lähtö, mutta päästiin hyvin ensimmäisestä mutkasta kakkosena, niin siinä vaan ajeltiin ja päästiin jokeritaktiikalla ohi sitten. Startti meni. Miten muuten tekniikka pelasi eilen? No ihan hyvin. Ei ollut mitään isompaa. Se rengasrikko nyt oli iso ja startti hajosi siinä kolmosessa. Niin jäi. Tai joutui keskeyttämään. Ja... Joo. Muuten toimi vehkeet hyvin. Kyllä. No. Ei mitään. Joo, kiitos. Eka kilpailupäivä takana. Lähdetään ravintolaa syömään lammasta. Niin sä niin kuin ikään kuin tuut tuolta. Tästä on niin. Hyvä sä jo. Ja näin. Siitä tuli ihan musta. Se on ihan saman näköinen kuin minä, kun mä koitan miettiä, mitä helvettiä tänne pitää oikein kirjoittaa. En mä enää kuvaa, sä voit nostaa päätä. Näin. Meni maailman vanhimpaa. Tässä kohtaa silloin se kamera. Puhutaanko alkueristä? Sä tiedät tulokset paremmin kuin minä. Miten aamu lähti käyntiin ja näin poispäin. No mut kato, joku sitten YouTube-kommenteissa korjaa, jos menee väärin. Se on niinku sata varma. Se on sata varma. Niin. No, paljon paremmin lähti ainakin kuin eilen. Joo, tänään on ollut vähän parempi päivä kuin eilen. Tekniikka on pelannut moitteitta. Joo, ei ollut mitään turhia päälle ajoa ympsi, mikä eilen oli. Vauhtihan tuli vähän lisää nyt tänään kuin mitä oli eilen. Ja... Mitä teitte? Vähän iskarijumppaa. Se on melkein ainoa mikä tehtiin. Joo, hyvät yöunet. Ja hyvät yöunet. Se on joo. Ehkä siinä on joku merkitys siihen. Kyllä se vaikuttaa, joo. Koettakaa mennä illalla kapakkaan ja aamulla ajaa kilpaan. Niin. No, mitäs nytte? Nyt pääsee finaaliin ajamaan. Joo, se oli niinku mun tavoite tänään, että päästään sinne. Joo. Monessa olit nyt alkuerien jälkeen? Kolmas vai neljäs vai? Nyt viimeisen alkuerän jälkeen niin kolmas. Noustin yksi pykälä. Koko päivän ollaan oltu neljäs. Joo. Westmanilla oli kai jotain ongelmaa. Joo, ei oikein tänään kulkenut samalla lailla kuin eilen. Ei, se, tota noin, se toinen alkuerä, niin ne oli kastellut sen radan ennen meidän
niin sehän oli saakelinen liukas. Niin siinä silloin oli vaikeuksia. Joo. Kävikö se kattoo sitä sen autoa? Joo, käytiin eilen illalla kattoo. Joo, mä en oikein saanut selvää, mikä kone siellä oikein on. Se on se Volvon Polestarin moottori. Joo, se on joku pillettikone vai? Niin kuin, on, mihin, mihin? Joo, kyllähän se on alumiinimoottori. Kompressorilla. Joo. Onhan siinä voimaa. On, on. Sen näkee. Pitää hauskaa ääntä. Joo. Vinkuu menemään. Joo. Kun tällä saa huudattaa kaikki mitä löytyy, niin se tulee tyhjäkäynnillä tässä, kun tulee mutkaan. Joo, kyllä. No, seuraavaksi sitten finaali, kun sitä semiä ei ajeta tänäänkään. Ei. Tää on niinku... Tää kolmas alkuerähän oli kuin se semifinaali. Niin, tavallaan kyllä. Tavallaan joo, niin. Mm. Joo, ja ketähän sieltä tippui pois sitten finaalista? Varmaan tuo Stenvall ja sitten Littman ja se on varmaan Berggren konge, jompikumpi on sitten finaalissa. Joo, jompikumpi. Sen, niin se, että siellä on tiikeri. Tai mä laitan jonkun listan ja vaikka tähän lista, sitten. Joo, joo, mutta tota, niin, sanotaan näin, ettei nyt mitään yllätyksiä ainakaan ollut. Ei. No. Okkidokki, eikä siinä mitä. Mikä teillä on plääni finaali? Ei hirveesti. No. Ajetaan omaa ajoa ja katsotaan mikä on lopputulos. No. Helvetisti tulee osumaan siinä jokerin jälkeisessä siinä vasurissa. Niin se on siinä. Joo, joka luokassa. Joo, se on siinä ja sitten eka mutka lähen jälkeen. Joo, joo. Siinä on. Joo, mutta se jokerin ulostulo on jotenkin vähän, se on aika vaarallisesti tavallaan tehty siihen, joo, että on. Se leikataan suoraan toisen linjalle. Joo, mutta se on, jos sä oot radalla, niin sulla on etuoikeus. Kyllä, niin, niin, mutta sitten jos tulee osumaan, niin etuoikeudet ei auta. Kyllä, se on näin. Joo, mutta kaikki sen tietää jo. Pitäisi väistää jokerilta, harva väistää. Niin se on. Sitten kun ajetaan finaali, niin silloin ajetaan finaali. Niin, nimenomaan. No. Kiitos. Tsemppiä finaali. Kiitos. Terve. Menee hyvin. Meneekö hyvin? Kyllä. Hyvä. Onks tää kuljettaja missä? Otetaan toi menee. Jos mä olisin ammattimies, niin mä olisin tutkinut nyt jotain tuloksia, mutta kun mä en ole ammattimies, enkä mä tutkinut tuloksia. Miten on alkuerät mennyt? Joudut ihan omin sanoin kertomaan. No ekat kaksi oli vähän pientä osumaa siinä ja no, kyllä se sitten tähän kolmanteen parani. Ja joo, tästä nyt tuli vissiin 3 sekunnin pohja tässä kolmannessa. Tää joo. Meni hyvin. Joo, Enlundi. Oliko se nyt tuossa lähössä tuossa viimeisessä samassa? Joo, oli. Joo, se jäi siihen ekaan mutkaan. Joo. Joo, kyllä. No, siitä ei sitten syntynyt mitään tilanteet siitä lähöstä, kun yksi mies jäi pois siitä, mutta... Kovasti sä pääsit karkuun kuitenkin noita Öhmania ja sun muita, että alkaa löytymään jo. Joo, ja ei ole mun mielestä vielä autokaan sellainen, että pystytään kyllä parantaa vielä ja otin vähän keltaisillekin pois, niin... Eiköhän se vielä siitä parana. Onko se kuinka selvillä noista säännöistä, kun sitä just mietittiin tuolla, että kun kauheasti ei meinaa oteta keltaisille pois? En ole kyllä hirveän perillä, mutta ei no. Se auto ainakaan vaarallisessa paikkaa ollut. Siis joo. Kumminkin aika kaukaan mentiin. Mm, joo. No, mitäs nyt sitten semifinaali ja finaali, minkälaisia suunnitelmia? Voittoa, lähdetään tavoittelemaan. Se meihän ei vissiin ajeta edes. Totta, totta. Autoja on niin vähän, mutta... Joo, koitetaan ottaa ykköspytyt kotiin. Niin, molemmista finaaleista. Totta kai. Tietysti.
ja mitä tsemppiä finaali. Kiitos. Näytä Joni pala. Näytä pala. Kilpailu takana päin. Legendaarinen urheilukysymys. Miltä nyt tuntuu? Hyvältä tuntuu tietysti. Molemmista tuli voitto. Se on mitä lähdettiin hakemaankin ja kyllä pitää olla tyytyväinen. Mitäs nyt, sä sanoit, että teitte muutoksia autoa tuossa. Oliko se sitten semien jälkeen vai finaalien välissä peräti? No tuossa kolmas alkuerän jälkeen, kun ei niitä semejä ajettu. Ja... Niin, edelleen ei ajettu. Joo. Kyllä, joo. Se on hyvä, että joku seuraa, mitä täällä tapahtuu. Kyllä. No, mutta aika yksinään sai ajella. Ei ollut no paljon joo. mitään tilanteita. Ensimmäisessä mutkassa oli vähän Öhmannin kanssa taistelua, mutta kyllä se siitä sitten. Joo. Mitäs kun
Mä kattelin noita keiloja, lenteli vähän joka lähössä. Oliko tää mitään puhetta mistään ratarajoista? Ei saa ajaa siellä missä haluaa. No niin, no se on oikein. Niin pitääkin olla. Kyllä. No. No, mitäs nyt sitten tapahtuu? Ei mitään, eiköhän me Tanskaan jouduta lähtemään. Jouduta? Ei kai sentään. Eikö se ole ihan hyvä asia? On joo. Mm. Koska se on seuraava kilpailu? Se siis mitä sä ajat niin kuin ylipäätään? No Jalasjärvel sitten. Ajetaan Rossia ja Jokkista Pellos. No niin, ei mitään. Mahdottoman isot onnittelut tästä päivästä ja koko viikonlopusta. Joo, kiitos. Kiitti. Mitä hän sano? No ainakin paras suomalainen. Kyllä, paras suomalainen. No mutta eikö se ole aika hyvin? Joo. No, mitä siellä nyt oikein tapahtui? Siellä oli menoa ja meininkiä ja missä sä kävit parhaimmillaan? Toisella paikalla? Joo. Joo. Westmani jäi tonne johonkin hiekkakasan päälle. Joo. Näetkö sä mitä sille oikein tapahtui? Menikö se vaan jotenkin överiksi sillä? En mä usko, että se överiksi kun... Live kun katoin, niin mä luulen kyllä, että siinä jotain särki. Se okay. Meni niin suoraan sinne penkkaan. Joo, joo. No, mitä siellä finaalissa oikein tapahtui sulle? Auto sammu. Ihan niinku yhtäkkiä. Joku toka vika vai kolmas kierros, mutta oli niin, ajettu on. Kuitenkin aika paljon. Joo, kolme kierrosta vissiin. Joo. Sopitaan niin tälleen meitin kesken. Ihan laagista sammu. Joo, tonne sinne neulan silmämutkaan. Kolmas mutka. Niin. Se vaan sammu siihen, sit sä ajot sivuun. Sit noi ratatuomarit työn sun auton käyntiin. Ei, se ei. Sitten. Mä kokeilin koko ajan, kun mä rullasin siinä alamäkeen. Joo. Niin kun päävirrat pois boksi herelle, startti ei lähde käyntiin. Nyt kun mä vähän aikaa seison siinä, kun mä ajoin sit siihen sivuun, niin sit se lähti käyntiin. Niin, niin. Kun mä sain sen käyntiin, niin sit mä tulin tähän tää takamutka, mikä täällä on, niin tuntuu, ettei siinä ole vetoja enää samalla tavalla. Okei. Niin. Niin, että joku vikakin niin kuin tavallaan jäi päälle sen sammumisenkin jälkeen. Joo, no vähän epäilys, mulla on bensapumppu, että se on sammunut. Sitten se lähti taas pyöriin ja sit nyt ei siellä ei ole tarpeeksi painetta. Joo, joo. Sulla on joku Biltelman pumppu siellä. Siellä on Biltelman kyllä. Totta kai. Joo. Toi tota, niin minkälaan maku nyt jäi tästä viikonlopusta? Kyllä se jäi hyvä maku. Eilen oli vähän pettymys. Kun ei päästy finaaliin, kun finaali oli tavoite eilen, niin kuin tänään. Mut hyvä fiilis, hieno rata, voi kyllä tulla uusiksi. Tää on hieno paikka. Tää on kyllä hieno paikka. Suomessakin pitäisi saada tämmösiä ratoja. Joo, ja ei kovin monta asiaa ei tarvi muuttaa, että olisi niinku melko täydellinen paikka. Joo. Asfalttivarikko. Niin. Se, ja sit muutama ihan pikku asia, mutta aha. Ylilammi lähtee himaan. Joo. Ajot on ajettu. Joo. Yes. No, koska se on seuraava kilpailu? Se on Hyvinkäällä, RX vastassa. Siellä nähdään taas. Kyllä, kyllä. Ja vehkeet on kunnossa siellä. On ne. Totta kai. Kyllä. Ei mitään. Hyvää ja turvallista kotimatkaa. Sitä samaa. Kiitos. No. Aikamme Ruotsin puolella. Käy vähin. Nyt otetaan suunnaksi sitten Suomi. On maanantai aamu, kello on kohta 11. Jätetään nämä maisemat ja lähdetään kotiin päin. En nyt osaa sanoa sen kummemmin, että mitä tulen tuossa matkalla kuvailemaan, mutta omasta mielestäni ainakin noita samoja maisemia on ihan turha kuvailla, mutta katsotaan vähän, mitä siellä oikein tapahtuu.
tiikerin kotipesä. Osta tässä. Thank you.
kylällä ja suuri RX-seikkailu lähestyy loppua. Täytyy vielä tehdä joku yhteenveto, kun pääsee kotiin. Noin, nyt se suuri RX-seikkailu on sitten ohi, te ollaan päästy kotiin ja jos sitten oikein miettii, että oliko tämä sitten se suuri seikkailu, niin kyllähän tämä niin kuin periaatteessa oli, koska torstai-aamuna Oulusta, kun lähdettiin tuonne Tornioon päin, niin laturin valo syttyi ja verenpaine hieman nousi, että ei jumalauta, tännekö me oikeasti jäätiin, mutta sitten kun sen pääsi toteamaan seuraavalle levähysalueelle, että kyllähän tämä näköjään lataa, niin mentiin riskillä sitten, kun eihän nyt tämmöisessä vehkeessä, jos nyt jostain saa vaan sähköä, että saa sen käyntiin, niin sehän käy sitten niin kauan, kun siellä on ainetta. Ja moottoritiellä kun ajoin ja painoin jarrua, niin tosiaan mittari heräsi henkiin ja sitten laturin valo sammui. Sitten kun paineli jarrua, niin se meni ihan siinä samassa tahdissa. Ja no ei mitään, sitten Haaparannassa otin ton jarruvalokytkimen liittimen irti ja laitoin takaisin, niin sitten se muuttui silleen, että mittarit lähti pelaamaan, mutta nyt se on edelleen se vika päällä, että kun painat jarrua, niin laturin valo syttyy ja lämpömittari ja löpömittari molemmat putoaa pois pelistä. No, onneksi pääsee kotona sitä selvittämään eikä missään ruotsalaisella linja-autopysäkillä. Mutta tosiaan torstaina oltiin perillä Esbyyssä. Leirintäpaikasta on pakko sanoa se, että oli ainakin minun mielestä hintansa väärti, että en tiedä, olisiko siitä nyt saanut sit jotain alennusta, jos olisi ottanut useammankin päivän siellä, mutta meille tuo makso sähköllinen karavaanipaikka semmoisen 25 euroa per yö, niin oikein jees. Yleisistä tiloista, niin ne oli ihan siistit. Mulle kelpasi ihan hyvin. Oikein mukava paikka ja kivat maisemathan siellä oli ja lapsetkin viihtyi siellä, niin ei mitään valittamista. Siellä oli semmosia pieniä puumökkejäkin. Mä en nyt oikein saanut niinku selville, että mistä niitä saa varattua, koska saman sivun kautta, mistä varattiin tuo karavaanipaikka, niin sieltä ei löytynyt. Mut sit siellä oli jotain suomalaisia, kenellä oli semmoinen mökki. Ja no ei nekään, nekin sanoi, että kyllä ne se jostain netistä otti. Sano sitten siinä, että se oli jotain 70 kaksi yötä, että eipä se ole kallis sitten sekään. Itse kilpailusta ja kilpailupaikasta niin ei ole kyllä mitään muuta kuin hyvää sanottavaa, että en nyt huomannut mitään sen kummempia juttuja, mitkä siellä nyt olisi oikein mättänyt. Ja enkä muista, että olisin kuskeltakaan kuullut mitään moitteita, vaikka jostain järjestelystä tai radan huonosta kunnosta. Että täytyy silloin vaan olettaa, että kaikki toimi, kun ei kukaan valittanut. Ainut mikä oli huonoa siinä kilpailussa, niin suomalaisia olisi tietysti saanut olla koppiautoluokissa enemmän. Kaksi kilpailupäivää käytiin tosiasiaa katsomassa ja sunnuntai maanantai yö oltiin vielä kämpingissä ja maanantai aamupäivällä lähdettiin kotiin. Nyt ollaan täällä ja tästä kun mä lisään tämän klipin tonne videoon, niin tämän voi melkein pistää siitä sitten valmistumaan. Ja jos kaikki menee hyvin, niin tää on huomen keskiviikkona YouTubessa. Ja ennen kuin lopetetaan, niin pistetään tähän loppuun spesiaalina niille, joiden aivo ja TikTokki ynnä muut ei ole vielä pilannut. Kiitoksena tänne asti katsomisesta video, missä pääsette sitten Tikrun kyytiin tonne radalle. Kiitti, kun katsoit videon. Moi!